Olkaa hyvät arvoisat asiakkaamme, vieraamme ja kaikki muut. Tervetuloa niin lähelle kuin haluatte. Mikrofoni annetaan kohta näille meidän juontajaneidoillemme ja he ryhtyvät kertomaan näitä. Loodi teen myöskin tänään sitten kello 14 jälkeen oikein bändinä tähän. Sen takia tässä on näin isoja näitä kovanislaitteita. Joten tervetuloa kaikki mukaan joukolla jäätä särkemään tähän meidän lavan edustalle. Ja nyt annan puheenvuoron. Jenni tulee vissiin mun kanssa vetämään tätä enemmänkin tänä vuonna ja Tanja vetelee näitä missihommia. Annan tämän ainoan mikrofonin yhteisesti teille, joten olkaa hyvä. Jenni aloittaa. Kiitoksia. Saadaanko mahdollisesti se toista mikrofonia tänne? Ai ei vielä ole kunnossa. No ei se mitään. Me mennään tällä yhdellä mikrofonilla. Mut hei, Tanja tietää BBS paremmin, niin hän voi aloittaa tän shown. Mä tulin tänne vaan viihdyttää teitä muuten vaan. Jes, no niin, morjes ja tervetuloa tänne Ahvenistolle. Ja meillä on sit seuraavassa sitten ensimmäinen Babe-esittely. Mä pyytäisin numero 1 tähän mun luokse. Terve. Mikäs sun nimi on? Suvi. Minkäs ikäinen olet ja mistä tulet? 24 ja tulen Riihimäeltä. Selvä. Onkos ammattia vai käytkö koulussa vai? Olen kosmetologi ammatilla. Kosmetologi, ootko kauan ollut? 2 vuotta. Noniin, ootko tykännyt? Ei ole hirveästi ollut oman alan töitä, että... Teen ja kiitoksia Suvi. Annetaan aplodit Suville. Sitten saa tässä daami numero 2 tänne. Moi moi! Wow! Mikä sun nimi on? Jenna. Moi Jenna. Minkä ikäinen sä oot? 24. Tää on näköjään sama luku kaikilla. Onko sulla olemassa jonkun sortin ammattia vai opiskeletko edelleen? Mä oon fysioterapi. Millä perusteella? Se on miehekäs ja nopea. Nopeat miehet ei oo seksikkäitä. Virhe. No mut ei. Hei, niin, onko sulla oma autoa? On. No niin, ja saisinko pyytää tyttönumeron 3 tänne? Terve, mikä sun nimes on? Iida. Terve Iida. Oletko minkä ikäinen ja mistä tulet? 17 ja Turun syntyvä. No niin, onko Turku millainen paikka? Ihanaa. No niin. Eli onko Turku millainen paikka asua? Ihan vedy. Numerolla 4. Punapää. No niin, eli Saksi. Terve, mikä sun nimi on? Anni. Terve Anni. Onko Sanni minkä ikäinen ja mistä sä tuut? Mä olen 22 ja tulen Salosta. No niin. Mikä sun ammatti on? Mä olen kaupassa töissä, ihan ruokakaupassa. Kassatäti. Jee, siistiä. No, mikä sun lempiauto on? RS Octavia. Joo. Mikä on ja mistä sä tuut kaikki putkeen? Olen Lotta Tampereelta 23. Tampereen tyttöjä. Ootko käynyt vielä Särkänniemessä? En oo käynyt tänä kesänä vielä ainakaan. Säämiehen mukaan kesä loppuu kohtaria. Sä näytät vähän tolleen ujolta. Ujostuttaako sua? Ehkä vähän. Ei pidä ujostua, ihan vähän saa ujostua. Joo. No, minkä ikäinen sä oot ja mistä sä tuut? Mä oon 22-vuotias ja tuun Helsingistä. No niin, pääkaupunki. Sieltä saapuu. Kuka? Minkä ikäinen ja mistä? Irina, 24-vuotias Espoosta. Espoo. Onko Westendistä? En oo. Mistä päin Espoota? Mä oon sen slummilta, eli... Ja tulkaa rohkeasti lähemmäs, jos on tarvetta, niin mimmit sitten siihen eteen, ei tiputa alas ja iho. No, se nyt tietää kaikki, se ei oo uusi juttu. Tässäkään taas vaihteeksi tiedossa, että olisi tulossa 2 Babe-esittelyä vielä.
missään nami, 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 nami. Ihanaa. Kissoja, kissoja. Asiaa. Eli annan kissoille luvan poistua lavalta. Kiitos. Ja seuraava numero, mikä se on näin? Nää mä tarvin rillit. 6. Ja sit mä en osaa laskea. Oho, nyt mullakin juuttunut sanat niinku suuhun ihan niinku. Voi. Mikä on meininki? Ihan hyvä. On ollut mukavaa. Kiva päivä. On ollut. Aika lämmin on. Se tuli taas se lämmin. Mutta sun nimi ja ikä? Lotta, 23. Kyllä. Ja minkä takia Lotta juuri sun tulis voittaa? Mä tykkään nopeista ja hienoista autoista. Siinä. Tykkäätkö myös niistä miehistä, jotka ajaa niillä hienoilla autoilla? Tykkään. Ja kiitoksia! Aplodeja! Seuraavaksi numero 7. No niin. Mikä sulla on fiilis tällä hetkellä? Kuuma. On kyllä. Ja vähän haistaa. Ootko muistanut juoda? On kyllä. Oikein reilu. Jes, hieno homma. Eli sultakin pyytäisin nimen ja iän. Katariina, 22-vuotias. No miksi Katariina juuri sun kuuluis voittaa? No, koska mä oon edustava ja mä saan kaikki autot näyttää hyvältä. Yes! No niin, ja aplodeja! Ja viimeisenä, mutta ei missään nimessä vähäisimpänä. Saapuisitko tänne numero 8? Herra jästäs mitä kimppuja. No niin. Joo, mikä on sulla fiilis tänään? Aivan mahtavaa. Hieno homma, eli sulta nimi ja ikä. Irina, joo, 24-vuotias. Ja Irina, minkä takia juuri sun tulis voittaa? Edustava näköinen ja kokenut malli ja saamattanut autoja ja nyt se katsoo seuraamista. Kiitos Irina. Aplodeja! Eli sitten jos saisin kissoja vähän lähemmäs minua. Ja levittäytykää silleen, että te näytte näppärästi ja sitten voi tulla lähemmäskin ottamaan kuvia, että saadaan hyvät kuvat kissoista. Mä siirryn vähän tänne poispäin, että nää kuvaa. Ja tytöt hymyilee, hymy korviin, ihana lämmin päivä. Hymyile nyt vähän. Ihanaa. Miten sulla on päivä mennyt? Oikein hyvin. Erittäin lämmin tunnelma. Kyllä, meiltä puuttuu oikeasti semmonen ihana vesiallas, nyt voisi käydä pulahtamassa. Mutta kyllä tuolla suihkukin löytyy, että jos rupee käymään liian kuumana, niin voi käydä vähän hiilentymässä. Elikkä sultakin haluaisin nimen ja iän. Minä ja 20. Sultakin sitten perustelu, että miksi juuri sun tulisi voittaa. Tämä on mahdollisuus päästä loistamaan, niin miksei. Yes, kiitoksia ja aplodeja. No niin. Joo, harvoin tapahtunut. Hienoa. Ja numero 5. Terve. Mikäs on fiilis? Hyvä fiilis. Hyvä.
sullekin tämä ihana sama kysymys, että miksi juuri ajoneuvoasenneksi, eli mä tuun korjaamaan tulevaisuudessa autoja. Wow, eli nyt ihan väkisin oikeesti rikkokaa auto, niin me saadaan tämmönen kissa korjaamaan se auto. No, yes, mä ihan oikeesti halusin kyllä tän näköisen mekaanikon. Mä oon itse mekaanikko ja mä kyllä itteni jaksa katella, niin tosi kiva, ihana. Mutta hei, kiitoksia. Sieltä seuraava kolmosta kehiin. Kinkku, nam. Oho. No, mies, sulla on päivä mennyt täällä. Onko se ollut hauskaa? On. Hauskaa ja hiki. Joo, kyllä. Sun nimes ja ikää. Ja 17. Mäkin haluan olla 17. Mä oon jo ihan vanha ja... Seuraavana pyytäisin tyttö numero 2. No, mikäs sulla meininki? Onko ollut kivaa? On ollut tosi kivaa. Lämmin päivä. Et oo vahingossakaan hikoillut tänään yhtään. On kyllä, aika paljon. Kyllä, sitä se aurinko tietää, että saattaa rupea hikoilututtaa silleen vähäsen. Mutta Sitten kun saataisiin käydä toinen mikki tänne, me voidaan nautella. Ei, mikki on niin. Okei. No sitten mä annan tän mikin tällaisen. Wow, Mikka saput tuolla meni. Mutta Saija hoitaa sit tän show ja mä tuun katselemaan sieltä yleisen joukosta vaan. Koska meillä on vaan yksi mikrofoni nyt käytössä. Toinen sanoo itsensä irti. Ole hyvä Taija Tanja. no niin. Eli tyttöä numero 1. Tulisitko tänne? Eli mitäs kuuluu ja mikä on meininki? Jännittääkö jo? Jännittää. No niin, elikkä pyydän sulta nimeä ja ikää. Suvi ja on 24-vuotias. Okei, eli sitten tulee kinkkinen kysymys. Perustele, miksi juuri sinun tulisi voittaa. On se ainakin hyvän näköinen. No niin, no sieltä se tuli yleisön joukosta. Ihan, joo, tosi hyvä. Mulla on periaatteessa ihan yksi kuka voittaa. Me ollaan kaikki hyvän näköisiä ja Onks joku jätkä kolkannut meidän Irinaa ja vienyt sen johonkin autolle?